Hei suomen kielen opiskelijat! Tällä videolla opiskelemme myönteistä imperfektiä. Käytät imperfektiä silloin, kun kerrot tai kuvailet, mitä teit tai mitä tapahtui eilen, viime viikolla, viime vuonna, menneisyydessä. Imperfektin tapahtuma tai kuvailu on loppunut. Esimerkiksi tein paljon ruokaa viikonloppuna. Kuulin uutisen viime viikolla. Kävin Lontoossa viime vuonna. Kaduilla oli paljon ihmisiä. Milloin Suomi itsenäistyi? Käytät imperfektiä myös silloin, kun kerrot asioista, joiden tekeminen ei jatku enää. Olin 6-vuotias, kun muutimme Suomeen. Soitin lapsena pianoa. Asuin Kiinassa 2 vuotta. Silloin satoi paljon. Miten imperfekti tehdään? Imperfektin tunnus on i. Se lisätään verbin vartaloon ennen persoonapäätettä. Tämä tapahtuu kaikissa persoonissa. Jos verbissä on o, ö, u tai y, i lisätään imperfektiin. Minä puhun, minä puhuin. Sinä puhut, sinä puhuit. Hän puhuu, hän puhui. Me puhumme, me puhuimme. Te puhutte, te puhuitte. He puhuvat, he puhuivat. Huomaa, että hän muodossa i tulee toisen vokaalin tilalle. Eli imperfektissä ei ole pitkää vokaalia. Hän puhui, hän sanoi, hän kertoi, hän imuroi, hän rakastui, hän yöpyi. Muista myös, että KPT-astevaihtelu tapahtuu myös imperfektissä. Jos verbin lopussa on a, ä tai e, se lähtee pois ja tilalle tulee i. Minä otan. Minä otin bussin kotiin. Minä odotan. Minä odotin häntä kauan. Minä päätän. Minä päätin aloittaa opiskelun. Minä pidän. Minä pidin puheen juhlissa. Minä haen. Minä hain lapset päiväkodista. Minä opiskelen. Minä opiskelin englantia. Eli a, ä tai e menee pois ja tilalle tulee i. Jos verbissä on i, imperfekti ja presens ovat samat. Minä uin tänään. Minä uin eilen meressä. Minä opin tänään. Minä opin eilen uusia sanoja. Minä etsin tänään. Minä etsin eilen avaimia. Presens ja imperfekti ovat samat. Jos verbissä on 2 tavua ja molemmissa on a, silloin imperfekti on oi. Minä laulan. Minä lauloin kauniisti. Minä ajan.
Minä ajoin kotiin. Minä aloitan. Minä aloitin suomen kurssin. Minä maksan. Minä maksoin laskun. Minä nauran. Minä nauroin paljon. Kaikissa näissä verbeissä on 2 tavua ja molemmissa tavuissa on a. Imperfekti on silloin oi. Jos verbissä on 2 vokaalia, toinen vokaali lähtee pois ja tilalle tulee i. Esimerkiksi minä myyn. Minä myin meidän auton. Minä saan. Minä sain viestin. Minä jään. Minä jäin kotiin. Näissä verbeissä on 2 samaa vokaalia. Toinen vokaali lähtee pois ja tilalle tulee imperfektin tunnus i. Imperfektissä tapahtuu myös vokaalin muutoksia. Esimerkiksi verbi syön. Meillä on YÖ, syön. Y lähtee pois. Ja ön jälkeen tulee imperfektin tunnus i. Söin. Minä söin. Sinä söit. Hän söi. Me söimme. Te söitte. He söivät. Jos verbissä on vokaalit UO, esimerkiksi juon. U lähtee pois ja on jälkeen tulee imperfektin tunnus i. Minä join, sinä joit, hän joi, me joimme, te joitte, he joivat. Jos vierekkäiset vokaalit ovat i, e, esimerkiksi vien, i lähtee pois ja en jälkeen tulee imperfektin tunnus i. Minä vein, sinä veit, hän vei, me veimme, te veitte, he veivät. Imperfektissä on myös poikkeuksia. Esimerkiksi verbi nähdä. Minä näin, sinä näit, hän näki. Me näimme, te näitte, he näkivät. Verbi tehdä. Minä tein, sinä teit, hän teki. Me teimme, te teitte, he tekivät. Käydä. Käydä on tavallinen verbi. Se tarkoittaa, että menet jonnekin ja tulet sieltä takaisin. Voit esimerkiksi käydä kaupassa, käydä saunassa, käydä salilla, käydä ulkona, käydä suihkussa. Minä kävin, sinä kävit, hän kävi. Me kävimme, te kävitte, he kävivät. Verbityyppi 4, imperfekti, on hieman erilainen. Verbityyppi 4 loppuu ta tai tä. Ota a tai ä pois ja lisää si. Minä vastaan.
Minä vastasin kysymykseen. Sinä siivoat. Sinä siivosit olohuoneen. Hän pelaa. Hän pelasi jalkapalloa eilen. Me avaamme. Me avasimme oven. Te tiskaatte. Te tiskasitte nopeasti. Verbityyppi 4, verbien imperfekti on si. Jotkut verbityyppi 1 verbeistä ovat samanlaisia kuin verbityyppi 4. Niissäkin on imperfektinä si. Tiedän, tiesin. Lennän, lensin. Minä ymmärsin kaiken. Sinä tiesit vastauksen. Hän pyysi apua. Me löysimme avaimet. Te rakensitte talon. He lensivät Marokkoon. Seuraavassa videossa harjoittelemme imperfektiä.